Joo, mä oon Mika Natri, kuvataiteilija. Tällä hetkellä olemme Helsingissä, Galleria G:ssä. Mulla on avautumassa täällä näyttely 2. päivä tammikuuta 2013. Ja näyttelyn nimi on Maalauksia, aika yksinkertaisesti ja pelkistetysti. Ja näyttelyn teokset on valmistunut vuoden 2012 aikana. Maalaukset on akryyliä kankaalle. Kompositiot ja sitten väripinnat, eli eri pintastruktuurit, ne on ehkä tässä semmoinen, niin kuin, jos voisi sanoa, punainen lanka näissä mun teoksissa. Ja nämähän on silleen niin kuin aika vaihtelevia ulkonäöltään nämä teokset ja teemoiltaan, jos näitä teemaa käyttää niin kuin aika väljästi tässä. Mutta mä en myöskään halua rajata edes maalauksessa itseäni silleen, niin kuin, että mä tekisin tiettyä yhtä aihetta, vaan toistaisin sitä, koska se tavallaan niin kuin rajoittaa ehkä liikaa mun tekemistä, ja sitten näyttelykokonaisuuden kannalta se voisi olla aika tylsä. Mä haluan näyttelyssä tuoda esille myös muunlaisia teoksia, et kun vain yhtä ja samaa ja sen variaatiota. Tarkoituksena on niin kuin tehdä elävä ja mielenkiintoinen näyttelykokonaisuus.